Suomessa 1200-1300-luvulla alettiin vainajia haudata joko kirkon lattian alle tai hautausmaalle tänne kirkon välittömään läheisyyteen. Ja tästä tuleekin nimitys kirkkomaa. Uskottiin, että kun ympäristö vihitään kristilliseksi hautausmaaksi, niin se karkottaisi paholaisen pois tältä alueelta ja antaisi sinne haudatuille hautarauhan. No, vihkimisellä tietysti oli sekin tarkoitus, että tämä kirkkomaa tuli kristillisen lainsäädännön piiriin. Hautausmaan rauha pyrittiin sitten vielä vahvistamaan aidalla. Rakennettiin kirkkomaan ympärille aita ja hirsinen aita tai kivinen muuri. Ja tiedetään, että tässä Tarvasjoen kirkkomaankin ympärillä on alun perin ollut hirsinen aita. No, tavallinen rahvas haudattiin tänne kirkkomaalle ja kirkon lattian alle pyrittiin hautaamaan erittäin hurskaita henkilöitä, mutta kun se hurskaus oli niin äärettömän vaikea, sitä hurskautta oli niin äärettömän vaikea mitata, niin sitten ryhdyttiin noista kirkon lattian alla olevista paikoista ottamaan maksua. Ja pääasiassa sinne erittäin varakkaat henkilöt pääsivät haudatuiksi. Ja tuon kirkon lattian alla olevat paikat olivat eriarvoisia, mitä lähempänä itää alttaria oltiin, sitä halutuimpia ne olivat ja sitä kalliimpia ne olivat. No, kirkkomaalla oli myös eriarvoisia hauta-alueita ja erittäin haluttuja olivat räystään alla olevat paikat. Nimittäin uskottiin, että se sadevesi, joka valuu tuolta pilvestä, niin muuttuu siinä matkalla vihkivedeksi ja sitten virvoittaa sitä räystään alla olevaa vainajaa siellä kiirastulen loimussa. No, tietysti hautapaikkojen valintaan vaikutti myös maaperä. Tuota pohjoispuolta pidettiin vähempiarvoisena puolena. No, sehän oli talvella aina hyvin pitkään tai kevättalvella roudassa, sinne oli vaikea kaivaa hautoja, se oli ihan käytännönkin syy. Silloin mielellään kaivettiin eteläpuolelle ja kun taas eteläpuolen maa-alue oli hyvin kallioista ja hankala kaivaa, niin silloin pohjoispuolen maa-alue sitten tuli paremmin suosituksi eli paremmaksi hautapaikaksi. Ja ilmeisesti keskiajalta oli sellainen uskomus, että kirkko viimeisenä päivänä kaatuu pohjoiseen ja silloin, jos sinne pohjoisen puolelle olevat haudat sitten jäävät kirkon alle, niin se oli ihmisten mielessä huono asia. Ja usein kirkot on rakennettu pohjoisen puolelle ja aika vähän on hautauksille tilaa, niin kuin tässäkin Tarvasjoella me olemme nyt tässä pohjoispuolella. Niin sekin on tietysti vaikuttanut sitten, että enempi on haudattu tuonne eteläpuolelle ja länsipuolelle. No, tänä päivänä tätä eriarvoisuutta ei enää noudateta ja lisäksi on otettu sitten käyttöön kirkon välittömästä läheisyydestä vähän kauempana olevia hautausmaita. Turun piispa Jaakko V. Hartman lähetti syyskuussa 1779 Pernion lääninrovastille kirjeen, jossa hän pyysi, että rovasti vihkisi Tarvasjoen eli silloisen Euran juuri valmistuvan kirkon, eli sillä hän tarkoitti tätä nykyistä kirkkoa. Samalla hän ilmoitti, ettei kirkon lattian alle saanut enää haudata vainajia. Uuden kirkon myötä sai haudata ainoastaan tänne kirkkomaalle. No, alkuperäiset keskiaikaiset kirkkomaat ja vähän sitä nuoremmatkin kirkkomaat olivat hyvin pieniä suhteessa nykyisiin, joten tätä kirkkoa ympäröivää kirkkotarhaa piti aika pian ryhtyä laajentamaan. No, joka puolella tämän kirkkomaan ympärillä oli kirkonkylän Uudentalon maat, joten hautausmaa tuli laajetessaan Uudentalon maille. Ja seurakunta lunastikin alueen viimein 1800-luvun lopulla itselleen. Kirkon valmistumisen jälkeen tänne kirkkomaalle ajettiin ensimmäisenä talvena hiekkaa, toisena tiiliä, kiviä, kalkkia aitaa varten. Hiekkaa ja aitatarpeita luovutettiin varallisuuden mukaan, siis talojen verotusluvan eli manttaalin mukaisesti. Uuteen aitaan tehtiin 3 porttirakennusta harmaa kivestä. Porttihuoneet olivat lännessä, idässä ja etelässä.
Ja näihin porttihuoneisiin tehtiin päädyt laudoista ja sitten vielä paanukatot. Kalustoluettelon mukaan vuonna 1827 porttihuoneet olivat vaaleiksi rapattuja ja tämä kirkkomaan aita on aikoinaan ollut myös katettu laudoilla. No 1800-luvulla täällä hautausmaalla on ollut Seppälän kylän muurihauta. Se hauta sijaitsi täällä kirkon koillispuolella kirkkotarhan aidan vieressä vuodesta 1808 vuoteen 1863. Ja se haudan paikka on ilmeisesti ollut tuon nykyisen portin kohdalla siinä, mistä me tänne hautausmaalle tulimme sisälle. No tässä pohjoisen puolen aidassa on ilmeisesti jossain muussa kohdassa ollut semmoinen pienempi ja vaatimattomampi porttiaukko. Sillä on olemassa maininta, että sellainen suljettiin vuoden 1864 hautausmaan laajennuksen yhteydessä. Ja tämän laajennuksen myötä tämä Seppälän sukuhauta ja porttihuoneet sitten poistettiin. Siihen saakka hautausmaan aidassa oli ollut puiset veräjät, mutta nyt ne korvattiin valurautaveräjille. Ja niitä varten tuotiin Turusta kiviset portinpilarit. Tuolla hautausmaan eteläosassa ajettiin hiekkaa kiviaidan tasalle. Eli sitten kun mennään sinne, niin näette kuinka korkealla suhteessa siihen aitaan se maaraja siellä on. Samalla sinne puolelle istutettiin puita. No, huomasitte, saavuimme tänne kirkkomaalle hyvin kauniin portin kautta. Se avattiin tänne vuonna 1887. Ja tuo portti on koristeluidensa puolesta hyvin erityinen. Sen ornamentiikka on mukailtu hukenottien rististä. No, keitä hukenotit olivat? Hukenotit kuuluivat 1500- ja 1600-luvulla Ranskan protestanttiseen kalvinistiseen kirkkoon. Ja he joutuivat uskonnollisen sorron ja vainon kohteeksi. Ja hukenottien ja katolisten välillä käytiin Ranskassa 1500-luvulla useita sotia. Ja hukenoteilla oli oma risti ja Terhillä on tuossa siitä kuva. Ja samalla kun Terhi sitä siinä näyttää, niin luenkin teille, mitä ristin kuviot meille kertovat. Tuossa on 4 kolmionmallista lapaa, tai siis 4 kolmionmallista lapaa kohtaa keskellä. 4 ristin lapaa kuvaa 4 evankeliumia. Lapojen välissä on liljat, jotka muistuttavat Ranskan kuninkaan vaakunaliljaa. Toisaalta liljat ovat tahrattomuuden ja neitsyyden sekä neitsyt Marian symboleita ja liittyvät Jeesuksen neitseelliseen syntymään. Tässä hukenottien ristissä liljat muodostavat ympyrän, joka vertautuu Kristuksen orjantappurakruunuun, ja lisäksi liljat ja ristin lavat yhdessä muodostavat sydämen, joka muistuttaa Kristuksen ristinkärsimyksistä, jotka johtuivat rakkaudesta ihmisiin. Alimmasta lavasta roikkuu Pyhän Hengen vertauskuva, kyyhkynen, ja vainojen aikaan kyyhkynen korvattiin kyyneltä symboloivalla helmellä. Ja tuo Tarvasjoen portti tuossa on mukailtu tästä hukenottien rististä, ja siinä voi erottaa sydän- ja liljakuviot. Kun katselemme täällä hautausmaalla ympärillemme näitä hautamuistomerkkejä, niin huomaamme, että lähes jokaisessa niissä on risti. Risti onkin varmaan yleisin tunnus täällä hautausmaalla. Risti on ylösnousemuksen ja pelastuksen merkki. Risti on tyhjä, eli Jeesus ei ole kuollut, vaan ylösnoussut. Ristissä kohtaavat pystysuora ja vaakasuora viiva. Siinä voidaan nähdä symboliikkaa, jossa kohtaavat Jumala ja ihminen, aika ja ikuisuus, taivaallinen ja maallinen. Risti voi olla hautamuistomerkissä symbolikuvana tai hautakiven päällä, tai itse hautamuistomerkkikin voi olla ristin muotoinen, niin kuin oli tuossa äsken, missä olimme tässä kirkon pohjoispuolella. Sitten tässä minun vieressäni on hautakivi, katsotaan siinä olevaa symbolia, eli tuolla nimen vieressä vasemmalla puolella on tällainen seppeleen muotoinen havukuvio, ja tämän havuseppeleen sisällä on pieni havun oksa. Tämä kuvio muistuttaa Vapaussodan Rintamamiesliiton tunnusta. Kuusen havu oli vuonna 1918 valkoisen puolen tunnus, valkoisen käsimerkki nauhan ohella. Eli esimerkiksi hihan suuhun voitiin tällaisia havunoksia laittaa. Ja tämä tunnus tässä, tämä havuseppelekuvio onkin suojeluskunta upseerin tunnus.
Ja tähän haudattu Sjöman Armo Edvard oli suojeluskunnassa upseerina, komppanian päällikkö Itäisen Uudenmaan ruotsinkielisessä suojeluskunnassa. Ja hänet korotettiin upseeriksi numerolla 338 Helsingin suojeluskuntapiirissä vuonna 1922. Hautamuistomerkkejä ja näitä symboleja tässä. Huomaatte pyöreä muoto, seppele tai jossakin ristissä näette ristin ympärillä ympyrän. Se on iankaikkisuuden merkki, niin kuin sormuskin on iankaikkisuuden merkki. Ei ole alkua eikä loppua. Tässä hautamerkissä on hyvin monta symbolia. Tässä mustassa pystykivessä siinä on risti. Ristissä on ankkuri eli toivon merkki. Ristiä ikään kuin elämänpuun omaisesti ristiä pitkin tai päällä kasvaa ruusu. Ruusu, joka on Kristuksen tunnustukka. Erilaiset kasviaiheet ovat näissä hautakivissä myös yleisiä. Liljaa pidetään neitsyt Marian kukkana ja yleensä nämä kasviaiheet kuvaavat hyvin kuvaavasti sitä, että kasvi itää ja kasvi alkaa lakastua ja lakastumisen jälkeen kasvi kuolee. Eli tämmöinen luonnollinen luonnon kiertokulku näkyy näissä kasviaiheissa myös. No, elämän liekki, tähti kuvaavat kristillistä toivoa ja iankaikkista elämää. Hautausmailla niin voitte lukea hautamuistomerkeistä myös vainajan elämän vaiheista. Ja esimerkiksi tekstinä mainitaan ammatteja, niin kuin tässä opettaja Vilho Eusebius Mattila. Ammatti on hyvin selkeästi siihen kirjoitettu. Jos me lähdemme kohta kävelemään tuosta eteenpäin vasemmalle, niin siellä on kanttori Urkuri Hermannin hautamuistomerkki. Se on kirjoitettu ikään kuin allekirjoituksena sinne hautakiveen käsialalla. No, tuossa äsken katsoimme Tuomolan hautaa, niin siellä oli emäntä. Emäntä oli ammatti siinä missä muutkin ja se oli hautamuistomerkkiin kirjoitettu. Ja tuossa myös oli Euran kappeliseurakunnan kanttori Wikgren. Ja tuosta josta lähdimme, tuo rautaristi, niin siinä luki seurakunnan paimen Karl Hermann Lindfeld. Ammattiarvo näkyy monesti vanhoissa näkyy tänäkin päivänä näissä vanhoissa hautamuistomerkeissä, mutta tasa-arvon ajalla kun elämme, niin nämä kaikki ovat jääneet pois hautamuistomerkeistä. Sitten ammattiin liittyy erilaisia kuvioita näissä hautakivissä. Esimerkiksi joillakin hautausmailla on tuomarin haudalla voi olla oikeuden vaaka kuvana tai sotilaan haudalla kypärä. Ja Tarvasjoki ja Lietohan on ovat olleet hyvin vahvoja maanviljelyspitäjiä. Täällä on paljon viljan tähkiä, lyhteitä, sirppi, viljan tähkä, poikki mennyt viljan tähkä saattaa kuvata sitä, että elämäntyö on saatu päätökseen, tai avoin lyhde ja sirppi, että elämäntyö on tehty ja on aika uudelle. No, merenkulkijoiden hautakivissä voi nähdä ankkurin tai laivan, mutta toisaalta laivahan on myös kristillisen seurakunnan symboli. Ja se kuvaa sitä ihmisen matkaa elämän meren yli taivaan valtakuntaan satamaan. Ja kohta kun lähdemme kävelemään tuosta tuonne alapuolelle hautausmaata, niin siellä on paljon erilaisia tunnuksia, jotka kertovat vainajan elämänvaiheista. Lottasvärd-tunnukset, sotaveteraanitunnukset, sotainvaliditunnukset ja vuoden 1918 vakaumuksensa puolesta taisteleiden tunnuksia on näissä hautakivissä. Sen lisäksi, että näistä hautakivistä voimme lukea erilaisia ammatteja ja elämänvaiheita, niin yleensä niihin on merkitty vainajan nimi ja jotain muuta.
Muistomerkki voi kyllä olla myöskin nimetön. Tavallisimmin tämä vainajan elämänkaari ilmoistaan pelkillä synnyin- ja kuolinpäivillä. Kuolin syytä, paikkaa tai tilannetta ei yleensä mainita, ellei kyseessä ole jonkin onnettomuuden uhrien yhteishauto. Hautamuistomerkkeihin on voitu kirjoittaa myös yleisiä kristinuskoon tai kansanviisauteen kuuluvia sanontoja tai muistolauseita. Vanhoissa muistomerkeissä nähdään myös suoria lainauksia Raamatusta tai virsikirjasta. Tällä hautausmaalla kun kulkee, niin täällä näkee useita tuollaisia muistolauseita. Täältä löytyy esimerkiksi lauseet: vanhurskaat iloitsevat Herrassa ja turvaavat häneen. Sillä Kristus on minulle elämä ja kuolema on minulle voitto. Jeesuksen Kristuksen Jumalanpojan veri puhdistaa meidän kaikesta synnistä. Rakkaamme suru, tuska nyt on viimein tässä päättynyt. Hän kantoi kuorman Kristuksen ja nukkui Herran nimeen. Sekä Herra, sinä olet meidän turvamme, suvusta sukuun. No tässä Mattilan haudassa, missä luki tämä ammatti, opettaja, niin siinä on myös erittäin kaunis muistolause tuolla muistomerkin ihan jalustaosassa. Siellä lukee: rakastetut eläessä eivät ole kuoltuaan unohdetut. Tällainen muistolauseiden käyttö on kyllä nykypäivänä harvinaistunut. Käytännöllinen syy näiden hautatekstien niukkuuteen on se, että jokainen lisäkirjain tuossa hautamuistomerkissä nostaa tämän muistomerkin hintaa. Korkokuva tuossa Perttulan hautamuistomerkissä. Naishahmo pitää kädessään liekkiä soihtua iankaikkisuuden, iankaikkisen elämän tunnusta. Nyt me olemme täällä Tarvasjoen sankarihaudan äärellä. Tänne sankarihautoihin on haudattu yhteensä 82 talvi- ja jatkosodissa kaatunutta tarvasjokelaista vainajaa. Lisäksi sukuhautoihin on haudattu 6 miestä ja syntymä- tai kotiseuduilleen 19. Kaatuneiden määrä vastasi 4% paikkakunnan silloisesta väestöstä. Tämä muistomerkki pystytettiin vuonna 1948 ja sen on suunnitellut Heikki Sireen. Kansainvälinen tapa sota-aikana oli, että kaatuneet haudataan kentälle. Ja alun perin Suomessakin oli tarkoitus maailmansodan aikana noudattaa tätä tapaa, mutta toisin kävi. Meillä on nämä sankarihaudat kaikilla hautausmailla. Ne on meille suomalaisille hyvin tuttu asia. Mutta vuoden 1932 jalkaväen ohjesäännössä sanottiin, että kaatuneet on haudattava pääsääntöisesti rintamalle ja vain poikkeustapauksissa heidät saa kuljettaa kotiin. Kaatuneista huolehtiminen oli sotilaspapiston ja päällystön vastuulla. No kun talvisota sitten alkoi, niin kaatuneiden kohtalo herätti kysymyksiä. Niinpä päämajasta annettiin joulukuussa 1939 määräys. Kaatuneet on haudattava rintamaa lähellä oleville hautausmaille ja tarvittaessa sotilaspapit vihkivät käyttöön uusia hautausmaita, eli niin sanottuja kenttähautausmaita. No siellä rintamalla kun taisteltiin, niin siellä se ajatus oli toisenlainen. Joukot oli koottu maakunnittain ja saman kylän miehet taistelivat siellä rinta rinnan. Vallitsi kaveria ei jätetä henki. Ja sieltä sodasta palanneet miehet ovat kertoneet, kuinka he kirjoittivat pieniä paperilappuja, joissa he toivoivat, että jos he kaatuu siellä taistelussa, niin heidät sitten kuljetettaisiin ja haudattaisiin kotiseudun multiin. Nämä laput laitettiin siihen asettakin taskuun. No miksi täällä Suomessa sitten alettiin kuljettaa vainajia kotiin? Tämä epätietoinen tilanne sai käänteen, kun toisen armeijakunnan esikuntapastori Johannes Sillanpää määräsi oman armeijakuntansa papit huolehtimaan kaatuneista. Sillanpää perusti Viipurin maalaiskuntaan kaatuneiden evakuoimiskeskuksen eli Kekin, ja hän asetti sen päälliköksi sotilaspapin. Kekin tehtäväksi tuli lähettää kaatuneet kotiseudulleen. Sillanpää antoi kenttäpapeille selkeät ohjeet, miten omaisille kaatumisesta ilmoitetaan. Sillanpää toimi vastoin päämajan ja sotarovistin kantaa, mutta hänellä oli Kannaksen armeijan ylimmän johdon hyväksyntä toiminnalleen. Toinen armeijakunta oli suurin armeijakunta Kannaksella ja sieltä alkanut tapa levisi muuallekin. Kaatuneiden kuljettamisen kotiin käynnisti tahollaan Joutsenon sotasairaalassa pastori Lauri Palva, myöskin vastoin päämajan ohjetta.
Arkkuja alettiin muuallakin kuljettaa kotiin ja kotiseurakunnassa ryhdyttiin viettämään sankarihautajaisia. Tässä vaiheessa sodan johto ei voinut enää asettua poikkiteloin ja näin Sillanpään aloittamasta tavasta tuli valtakäytäntö. Mutta sodan johto ymmärsi myös aika nopeasti, minkälainen merkitys näille sotilaille ja sitten ihan täällä kotona olevilla omaisille oli sillä, että ne kaatuneet kuljetettiin kotiin. Ja niinpä tammikuussa 1940 puolustusvoimien päämaja antoi käskyn evakuointijärjestelmän vakinaistamisesta ja kaatuneiden evakuoimiskeskusten perustamisesta jokaiseen armeijakuntaan. Lauri Palva sai tehtäväkseen kiertää eri evakuointikeskuksissa käynnistämässä niiden toimintaa ja opastamassa evakuoinnin käytännöissä. Kekissä oli oma arkkutehdas, johon laudat saatiin esimerkiksi pakkootoilla maanviljelijöiltä. Lotat tekivät luettelon kaatuneista ja heidän omaisuudestaan ja lähettivät kaatuneiden omaisuuden kotiin. Vainajien kotiseuduilla sankarihaudoille laitettiin ensin valkoiset puuristit, myöhemmin sitten kiviset muistomerkit. Talvi- ja jatkosodassa kuoli yhteensä noin 80 000 miestä. Heistä kotiseudun multiin saatiin lähes 67 000. Mutta tämä työ jatkuu edelleen. Sotavainajien muiston vaalimisyhdistys tekee työtä rintamalle jääneiden etsimisessä ja kotiin kuljettamisessa. Venäjältä on vuoden 1992 jälkeen tuotu Suomeen noin 1300 suomalaisen sotilaan jäänteet. Heistä 351 on pystytty tunnistamaan. No, täällä Tarvasjoella on toinenkin paikka, mihin sotilaita on haudattu. Nimittäin Hämeen Härkätien varrella, tuolla Nuortentalo Tarvasjovia vastapäätä, on Kirkkoveräjänpellon ortodoksinen venäläisten sotilaiden hautausmaa. Terhillä on siitä kuva. Elettiin Krimin sodan aikaa vuonna 1854-1856 ja Tarvasjoen alueelle päätettiin sijoittaa Turun venäläisen sotilaspiirin muonavarikko. Euran kirkonkylän maille rakennettiin toukokuussa 1855 2 kruunun makasiinia, joihin varastoitiin jauhoja ja ryynejä. Myöhemmin kruunun makasiinia rakennettiin vielä 2 lisää. No, muonavarikkoa varten ja vartioimaan saapui suuri määrä sotilaita. Tämän Euran kautta kulki paljon sotaväkeä ja vankeja ja tietysti sotilasperheiden vaimoja ja lapsia. Ja heitä majoitettiin sitten Tarvasjoen Euran paikkakunnan taloihin. Ja kun paljon väkeä kulkee maanteitä pitkin ja asettuu taloihin ja ovat ahtaissa oloissa, niin erilaiset taudit alkoivat täällä Tarvasjoella levitä. Ja ensimmäiset tautitapaukset tulivat ilmi majoitettujen sotilaiden keskuudessa jo heti heinäkuussa 1855. Sotilaiden määrä lisääntyi entisestään, kun marraskuussa suuriruhtinas Aleksander Aleksandrovitsin karapeenirykmentin 2 pataljoonaa majoitettiin Euraan ja Marttilaan. Ja sairaudet levisivät edelleen. Ja silloin joulukuussa perustettiin Euran kylään venäläinen sotilassairaala. No, hoito oli hyvin huonotasoista ja kuolleisuus oli suuri. Niinpä Euran seurakunta osti 10 hopearuplalla Nokan maalta alueen venäläistä sotilashautausmaata varten helmikuussa 1856. Ja hautausmaa täyttyi nopeasti. Krimin sota päättyi maaliskuussa 1856 Pariisin rauhansopimukseen ja Euran sotilassairaala siirrettiin sitten Turkuun ja paikkakunnalle majoitetut venäläisjoukot lähtivät täältä kesäkuussa 1856. Onko numeroita, minkä verran siihen on haudattu? Siitä ei mun mielestä ole mitään tarkkaa tietoa, kun näistä ei kauhean hyvin lukua pidetty näistä tämmöisistä vanhoista hautausmaista. Eli täällä oli tämä Rusti tilallisen ja hänen vaimonsa muistomerkki. Ja siitä kun tullaan tänne päin, niin löytyy maakauppiaan vaimo ja sitten emäntä. Täältä muistomerkistä jo hyvin heikosti enää erottuu ne tekstit sieltä. Ne on nyt
ihan parissa vuodessakin himmentynyt aika tavalla. Joo. Katsomme edelleen näitä hautakivien symboleja. Tässä meidän edessä on Rostamon hautakivi, eli siinä on sotaveteraanitunnus ja Lotta Svärd-tunnus. Sitten tässä Rostamon kiven takana on tämä hautaristi. Ja siinä näette enkeli nojaa tuolla soihtuun, eli soihtu on vähän jo maahan laskeutunut. Ja tuon soihdun alla on sitten aurinko, onko se nouseva vai laskeva, vai kuvaako se kukkaa. Se nyt on vähän katsojan silmässä, mitä katsoja haluaa sitä katsoa. Sitten täällä ylhäällä on vielä katkennut viljan tähkä, eli elämäntyö on saatu päätökseen. Ja tässä pyöreässä osassa lukee: tässä lepää Sorvarin vaimo Maria Lovisa Ylander, syntynyt 1840, kuollut 1895. Ja sitten täällä minun toisella puolellani on hautamuistomerkkiin kuvattu avoin kirja, johon on merkitty vaineen nimet. Ja tämä on viittaus Uudessa testamentissa mainittuun elämänkirjaan. Lisäksi täällä on tämmöinen pyöreä laatta. Siinä on sotainvaliiditunnus. Hautakivessä, kun usein näemme myös palavan lampun kuvan, niin se muistuttaa meitä olemaan valmis lähtemään tästä elämästä ihan milloin tahansa kuoleman hetki koittaa. Palava lamppu kuvaa myös elämää, elämän liekkiä ja rukousta. Ja sellainen näkyy tässä tämän sorakäytävän toisella puolella. On tämä hautakivi, missä lukee Virola, niin siellä näkyy tämmöiset palavan lampun kuvat molemmin puolin tätä tekstikiveä. No, yleinen aihe hautamuistomerkeissä on se, että jollain tavalla yritetään kuvata elämän rajallisuutta. Sitä voidaan kuvata esimerkiksi tiimalasilla, lakastuvalla kukalla, kädestä valuvalla hiekalla ja laskevalla auringolla. Aurinkokuvio voi tosin olla myös nouseva aurinko, ja silloin sen viestinä on ylösnousemus, uuteen aamuun herääminen. Usein käytettyjä kuoleman symboleja ovat katkennut puu tai pilari, vilja, tähkäpää. Mutta se korjattu tai kypsä vilja voi kuvastaa juuri sitä loppuun saatettua elämän tehtävää, mistä Sirpa tuolla aikaisemmin puhui. Näitä aurinkokuvioita näkee täällä monissa hautakivissä, mutta lähimpänä on nyt tästä Virolan hautakivestä seuraava kivi. Siinä on tämä Säterin kivi, niin siellä on tämmöinen hyvin pelkistetty aurinkokuvio. No, tässä kun katselemme tätä hautausmaan rinnettä, niin näemme siinä monenlaisia muistomerkkejä. Hautamuistomerkeistä yksinkertaisimpia on tyhjät ristit, joissa on vainajan nimi. Hautaristejä on valmistettu muun muassa kivestä, puusta ja takoraudasta. Puu ja rauta kuvaavat elämän katoavaisuutta ja kivi puolestaan symboloi vainajan muiston säilymistä. No, nykyään enemmän kuin noita ristejä niin näkee kivestä tehtyjä hautamuistomerkkejä. Hautakivi vertautuu Jeesuksen haudan suulla olleeseen kiveen. Se kivi ei estänyt pääsiäisen ihmettä eli Jumalan voittoa kuolemasta. Hautakivet voidaan jakaa makaaviin kiviin ja pystykiviin. Makaavien kivien esikuvana on aikoinaan kirkkojen lattiaissa olleet hautalaatat. Pystykiveen liittyy ajatus ylösnousemuksesta. No, alun perin tällaisten hautakivien valmistus oli ihan yksilöllistä käsityötä, mutta 1800-luvun kuluessa se muuttui teolliseksi massatuotannoksi ja tämä vaikutti sitten heti hautakivien ulkonäköön. Tuolloin myös musta väri tuli hautakivissä suosituiksi. Ja tämä suorakaiteen muotoinen hautakivi, jota kutsutaan matkalaukkumalliksi, se tuli käyttöön 1900-luvulla. 1800-luvulla alettiin yksittäisiä hautoja aidata valurauta-aidalla ja tässä on hyvä esimerkki, näkyy tuossa keskellä, eli siellä on tämä Kättylän sukuhauta, siellä on rautaiset ristit ja sitten raudasta tehty tähän aita ympärille. Tämä aita rajaa sitä hautaa, mutta yhtenä syynä näiden haitojen pystyttämiseen oli se, että tämä hauta haluttiin rauhoittaa eläimiltä. Nimittäin lukkarilla
oli oikeus antaa lehmiensä ja lampaittensa laiduntaa hautausmaalla ja sitten omaiset eivät välttämättä halunneet, että ne ihan tulee siihen haudalle sotkemaan, niin tällä aidalla pystyttiin sitten pitämään niitä pois. Samoin myös, koska kyllä näille hautausmaille sitten jostain, hautausmaan aita ei välttämättä ollut aina ihan kunnossa, niin jostain aukosta pääsi sikoja ja koiria tänne kirmaamaan ja kuopimaan, niin samoin sitten niitä pidettiin pois siitä hauta-alueelta, kun se hauta oli aidalla ympäröity. Tässä Niemisen hautamuistomerkissä on monta vainajan elämästä kertovaa tunnusta. Siinä on aurinko, tai oikeastaan tuo sankarivainajatunnus, elämänvaiheesta kertova, ja sitten näitä muita symboleja, aurinko ja risti. Tässä sankarivainajatunnuksessa, mikä on tuossa N-kirjaimen alla, on 4 ristin lapaa ja keskellä risti, jossa on sakarat. Ja tätä kuviotahan on varhaiskristillisellä ajalla jo käytetty Kristuksen ja luomisen merkkinä. Yleisemmin tämä sakarallinen risti on vanha onnen symboli, auringon kehrä, ja Suomessakin jo rautakaudella on käytetty tällaista merkkiä. Tämä suomalainen hakaristi on siis täysin eri merkityksellinen kuvio kuin natsien käyttämä hakaristi, ja niiden ulkonäössä on eroa. Suomalainen hakaristi seisoo yhdellä sakarallaan, niin kuin näette, kun natsien hakaristi seisoo kärjellään vinossa. Ja tämä sakarallinen risti omaksuttiin valtiolliseksi symboliksi maamme itsenäistymisvaiheessa, kun ruotsalainen kreivi von Rosen lahjoitti vuonna 1918 Suomen lailliselle hallitukselle eli valkoisille lentokoneen, johon hän oli maalauttanut henkilökohtaisen onnen symbolinsa sinisen hakaristin. Tätä sakarallista hakaristia, sitten tätä suomalaista hakaristia, käytetään kunniamerkeissä, lipuissa. Huomasitte tuolla Lottasvärd-tunnuksessa oli hakaristi ja sotaveteraanitunnuksissa ja erilaisissa muistomerkeissä. Tästä kun menemme kohta tätä riviä ylöspäin, niin useassakin hautamuistomerkissä on lintuja. Kristillisesti ajateltuna lintusymboli merkitsee sitä, että kuolema koetaan vapauttajana. Ja jos se lintu on kyyhkynen, niin se on pyhän hengen vertauskuva. Kun katsomme näitä symboleja täällä, niin aina kannattaa muistaa se, että eihän niitä ole valittu pelkästään sen kristillisen symboliikan mukaisesti, vaan varmasti siinä vaiheessa, kun sitä valitaan, mietitään, että minkälainen oli tämä vainaja, mitkä olivat hänen omat ajatuksensa, mistä hän piti ja millainen oli luonteeltaan. Ja sitten totta kai omaisten mieltymykset vaikuttaa ja sitten tehdään se lopullinen päätös, että mikä kuva siihen tulee. Sitten kun mennään vähän matkaa tästä eteenpäin, mä pysähdyn sen kiven kohdalle. Sitten siinä on tilallinen Kustaa Tuomolan hautamuistomerkki ja se mielestäni sopii se kuva oikein hyvin tänne Tarvasjoelle, kun tämä on tästä maanviljelysaluetta. Eli siinä on peltosarat ja sitten aurinko laskee tai nousee ihan, taitaa olla katsojan sitten silmissä. Lisäksi siellä on Raamatun lause, Jumala on rakkaus. Peltosarat ja sitten metsää siinä takana ja aurinko. Se näyttää jotenkin niin loistavalta, että olisiko se nouseva aurinko siellä, kun tulee. Joo. Sitten mennään tuohon noiden rautaristien luokse. Tässä on vierekkäin 2 rautaristiä, joissa on samanlaiset symbolit. Eli molemmissa on tuolla alhaalla enkelit. Ja sitten tässä ylhäällä on kolmio, jossa sisällä on silmä. Ja sitten siellä on risti ja ankkuri. Tällainen tasasivuinen kolmio on pyhän kolminaisuuden eli Isän, Pojan ja Pyhän Hengen vertauskuva. Sillä ilmaistaan, että yhtäkään näistä 3 ei voida ottaa pois ilman, että kokonaisuus hajoaa. Kolmio ilmaisee myös, että kaikki nämä 3 persoonaa ovat tasavertaisia. Siellä kolmion sisäpuolella on Jumalan kaikkinäkevä silmä.
Silmä on hyvää tarkoittava symboli, joka kertoo siitä, että kun Jumala valvoo, niin ihminen on turvassa. Jumalan kaikkinäkevä silmä on yksi vanhimpia kristillisiä symboleja. Risti ja krusifiksi yleistyivät kristillisessä taiteessa 800-luvulla, mutta silmä on ollut käytössä jo ainakin 500-luvulla Egyptissä, koptilaisessa Paavalin luostarissa. Silmäsymboli on hyvin yleinen katolisessa kirkkotaiteessa, erityisesti Italiassa ja Espanjassa. Risti tässä kuviossa kuvaa uskoa ja ylösnousemusta ja ankkuri puolestaan kristityn toivoa. Tässä kirkkorakennuksen eteläseinustalla hyvin lähellä kirkkoa on tällainen hyvin viehättävä risti, rautaristi, ja tässä ristissä lukee: tässä lepää torpparin vaimo Maria Juutinen ylhäsi Horrisista 1857-1919. Ja tässä on mielenkiintoista se, että torpparin vaimo on saanut hautapaikan näin läheltä kirkkoa. Voi olla, että tämä on jälkeenpäin siirretty tähän, siitä ei ole tietoa. Sitten tässä toisella puolella on Karjalaan jääneiden muistokivi. Sen on pystyttäneet Tarvasjoen karjalaiset vuonna 1959. Siinä on kuvio, joka monelle heti tuo Karjalan mieleen, kannel. Ja siinä alapuolella on hyvin kaunis tämmöinen lause. Karjalan muultahan jäivät rakkaaseen, sukupolvet töineen ja toiveineen, mut uskon ristin ja kanteleen he lahjaksi jättivät lapsilleen. Sitten tuossa aidan lähellä on Tarvasjoen asutuksen muistokivi, joka paljastettiin 650-vuotisjuhlassa 1966. Kivessä on kuparilaatta, jossa lukee 1316-1966 menneiden sukupolvien uskoa ja työtä kunnioittaen Tarvasjoen kunta ja seurakunta. Viime vuonna täällä Tarvasjoella vietettiin 700-vuotisjuhlaa ja silloin kivi sai tuon uuden laatan. No kun kristittyjen vainot 300-luvulla päättyivät, aloitettiin kristikunnassa kirkkojen rakentaminen. Ja ne pyrittiin aina rakentamaan itä-länsisuuntaisesti. Itä pidetään vanhan käsityksen mukaan erityisenä jumalasuuntana, joka symboloi elämää ja iankaikkisuutta. Länsi, eli tämä puoli missä nyt olemme, on kuolevaisuuden ilmansuunta. Kirkkoa pidetään taivaan eteishallina, salina, ja tämä kirkon länsiseinä on ensimmäinen maallisen maailman ja Jumalan valtakunnan raja. Tästä lähtee kirkkosalin läpi alttarille Via Sacra, eli Pyhä tie, ja kirkkosalin pyhyyden katsotaan kasvavan, mitä lähemmäksi alttaria eli itää kuljetaan. Kirkkosalissa usein istutaankin kasvot itään päin. Hautausmaalla haudat pyritään kaivamaan itä-länsisuuntaisesti. Tällöin vainajien kasvot ovat kohti itää ja he ylösnousemuksen hetkellä voivat nähdä Kristuksen. Kun tätä kirkkosalia ajatellaan etelä-pohjoinen suuntien mukaisesti, on keskikäytävän eteläpuoli, Vanhan testamentin, ja pohjoispuoli, Uuden testamentin ja evankeliumin puoli. Ja tästä syystä saarnatuoli onkin keskikäytävän pohjoispuolella. Vanhan käsityksen mukaan kaikki paha uhkasi lännestä, mutta täällä Pohjolassa on tuo pohjoisen ilmansuunta ollut kaiken pahan alku ja juuri. Sieltähän ne kylmät tuulet, räntäsateet ja lumimyräkät tulevat. Ja tietysti se on vaikuttanut tähän pohjoisen käsitykseen pahan paikkana. No keskiajalta perityi tapa, että naiset istuivat pohjoisen puolella ja miehet eteläpuolella. No ehkä jotkut ajattelivat, että siellä naiset kuuluu siellä pohjoisen puolella vähän ollakin. Mutta toisaalta ehkä naiset halusivatkin istua pohjoisen puolella, koska keskiajalla katoliseen aikaan pohjoisen kuoripilarin edessä oli Marian alttari. No tänä päivänä jokainen saa istua kirkkosalissa ihan
millä puolella vaan. Mutta nykyisin tämä vanha istumajärjestys elää vielä kirkossa vietettävissä häissä. Morsiamen sukulaiset ja tuttavat asettuvat istumaan pohjoiselle eli morsiamen puolelle ja sulhasen taas eteläpuolelle. Morsian seisoo myös vihittäessä sulhasen vierellä pohjoisen puolella eli Marian puolella. Sulhanen kulkee koko ajan miesten puolella. Vaikka vihittävien paikat kirkkosalin nähden pysyvät koko ajan samana, heidän paikkansa suhteessa toisiinsa vaihtuu. Kirkkoon tullessa ja vihittäessä morsian seisoo sulhasen vasemmalla, eli vähempiarvoisella puolella. Toisaalta hän silloin on lähinnä sulhasen sydäntä. Vihkimisen jälkeen pari kääntyy ja kävelee avioparina ulos kirkosta. Silloin sulhanen tarttuu morsianta vasemmasta eli sormuskädestä ja morsian on tuolloin hänen oikealla puolellaan. Oikea puoli on arvostetumpi puoli, eli vihitty vaimo on aviomiehensä kunnia. Tämä hautausmaan uusin osa vihittiin käyttöön vuonna 2005. Tätä ympäröi kiviaita ja kiviaidan rakentamiseksi saatiin seurakuntalaisilta lahjoituksena vanhoja rakennusten peruskiviä. Se aita kiertää tätä uutta osaa, mutta me ei kuitenkaan nähdä sitä, sillä tuo kuusi aita on istutettu siihen kiviaidan päälle ja se jää tuonne kuusien alaoksien alle. Tässä vieressä on muualle haudattujen muistomerkki. Se ennen tätä laajennusta sijaitsi tuolla lähellä tätä Karjalan jääneiden muistomerkkiä. Tässä uusimmassa osassa on arkkuhautaosasto ja sen lisäksi uurnahautaosasto ja muistolehto. Uurnia voidaan haudata myös tuonne vanhan osan sukuhautoihin, mutta uurnaosastoon ei voida haudata arkkuja. Ja tässä on uurnahauta-alue ja uurnahauta-aluehan poikkeaa tuosta arkkuhauta-alueesta siinä, että muistomerkit ovat tiheämmässä. Ja sitten muistolehto. Ja muistolehdossa tuhka kätketään maahan. Ja kun vainajan tuhka laitetaan tänne muistolehtoon, niin paikalla ei ole omaisia eikä tuhkan paikkaa kerrota heille. Ja yhteinen muistomerkki on muistolehdossa ja paasi, johon vainajan nimi voidaan merkitä niin halutessaan. Ja Tarvasjoellakin noin puolet jo tuhkataan. Nyt me olemme hautausmaan sellaisella osalla, joka ehkä monelta jää ihan huomaamattakin. Jos ei tuota pientä aukkoa tuossa pensasaidassa huomaa, niin ei ehkä kiinnitä tähän mitään huomiota. Tämä on tunnustuksettomien hauta-alue, eli tänne voidaan haudata kristilliseen kirkkoon kuulumattomat. Tällä alueella on sekä arkkupaikkoja että uurnahautapaikkoja, ja tänne voi laittaa muistokiven ihan samalla tavalla kuin tuonne muuallekin hautausmaalle. Tuhkaus tehdään samoin kuin muistolehdossa, eli halutessaan saa nimilaatan tähän yhteiseen muistomerkkiin. Tätä aluetta on käytetty vasta vähän. Silloin kun tätä hautausmaan laajennusta suunniteltiin, niin edellytettiin, että hautausmaalle tulee tunnustuksettomien hautaamista varten oma alueensa. Tarvasjoen seurakunnan lisäksi Liedon, Auren ja Marttilan seurakunnat allekirjoittivat vuonna 2007 yhteistyösopimukset tunnustuksettoman hauta-alueen käytöstä. Keväällä 2017 Koski TL:n seurakunta liittyy tunnustuksettomien hautausmaan käyttäjiin. Ja nyt pitää muistaa sitten se asia, että seurakunta ei mitenkään rajaa sitä, että jos ei kuulu kirkkoon, etteikö saisi hautapaikkaansa tuolta muualta, vaan kirkkoon kuulumaton voidaan toki haudata tuonne kristilliseksi hautausmaaksi vihitylle alueelle, jos ei hän eläessään ole ilmaissut, että hänen oma tahtonsa on tulla haudatuksi tämmöiselle tunnustuksettomalle alueelle. Hautausmaata laajennettiin tänne Kyröntien alapuolelle vuonna 1913. Ja alun perin tämäkin oli ympäröity lankkuaidalla, sitten kuusiaidalla. Ja nyt näette, on vähän erityyppistä aitaa eri osissa. Nuo kiviset portinpylväät ja rautaportin tämä hautausmaa sai sitten vuonna 1939. Ja nyt me tällä matkalla katsomme sitten näitä hautamuistomerkkien symboleja
Eli tässä näette tällaisen vähän graafisen esityksen, eli ristit on hautakiveen laitettu graafisessa olomuodossa, eli muodostavat tämmöisen ryhmän. Sitten lähdemme kohta etenemään tuota käytävää pitkin, niin siellä kohtaamme Leinon hautamuistomerkin, jossa on aurinko. Voi katsoa, onko se nouseva vai laskeva. Eli kuvaako se ylösnousemusta vai elämän rajallisuutta. Siellä on myös vesielementti ja teksti Jeesus elää, minä myös. Rekikosken hautamuistomerkissä Rekikosken hautamerkissä on muratti ja enkelipatsas. Täällä on paljon enkeleitä, tulette huomaamaan. Ja sitten 4. hautamuistomerkissä tuolla päässä on kielo, vähän niin kuin elämänpuu pitkin ristiä kipuaa siinä hautamuistomerkissä. Hautamuistomerkissä näette oikein selvästi tämän iankaikkisuuden pyöreän muodon, eli seppeleet molemmin puolin tuossa kivipaaseessa. Eli tässä kun on nämä tuijat molemmin puolin tätä Rekolan hautaa, se ei nyt oikein tässä valaistuksessa näy, mutta tuolla nimen yläpuolella on tämmöinen pyöreä laatta. Siinä laatassa on kuvana kolmio, sen keskellä on T-kirjain ja kirjaimen yli kulkee salama. Kuvio on osasto Törnin tunnus, eli vainaja oli Törnin jääkäreitä, joita oli yhteensä 239 vapaaehtoista vuosien 43 ja 44 aikana. Tunnetuin Törnin jääkäri lienee edesmennyt presidentti Mauno Koivisto. Kuva tuossa Satopään hautamuistomerkissä. Vähän jäänyt tuijan taakse. Eli hyvä paimen tuolla. Hyvin kaunis kuvio, en muista nähneeni muualla tällaista samanlaista paimenkuvaa. Täältä näkee vähän paremmin tuolta puolelta tästä hautamuistomerkistä mynttinen nuo symbolikuvat. Siinä on rukoileva aikuinen ja lapsi. Ja sitten tuolla ylhäällä on vielä enkeli, on sädekehä ja onko enkeli pilvessä tai pilven päällä. Hyvin monta kuvaa ja risti siinä. Ja vielä elämänliekki tai lamppu tuolla. Ja sota-invaliditunnus vielä samassa hautamuistomerkissä. Näette paljon enkeleitä täällä hautamuistomerkeissä pieninä patsaina tai erilaisina kuvioina. Suojeleva tai rukoileva enkeli kuvaa sitä, että vainaja jätetään Jumalan huomaan. Saattajaenkeli johdattaa kuolleen kuolemanrajan yli. Polvistuneen enkelin asento tarkoittaa kunnioitusta. Ja haudalla itkevät enkelit yleensä ilmaisevat omaisten surua ja kaipausta. Joskus ihmisille pelastussanomaa tuovat viestintuojaenkelit on nähtävissä joillakin hautausmailla ja hautamuistomerkeissä. Tässä on Terhillä yksi kuva, ainakin Maarian hautausmaalla on tällainen ja siellä saaristossa usein näissä hautausmailla on tätä sanansaattaja-enkeliä. Hänellä on tämmöinen käärö kädessä. Tämä on kuvattu Kemionsaarella Vestanfjärdin vanhalla hautausmaalla tämä kuva. Tässä hautamuistomerkissä kuvaa oikein vahvaa maanviljelyspitäjää. Siinä on lyhteet ja sirpit ja elämäntyö on saatu päätökseen. Tähti, ristityn toivo ikuisesta elämästä ja leikattu vilja. Usein on sitten loppuun saatettu elämän tehtävä. Tuossa vieressä sitten on tämä Salmisen hautakivi. Siellä on myös viljan tähkät, mutta sitten siellä on tämmöiset kauniit kullalla piirretyt tämmöiset 2 lintua, jotka siellä lentävät ylöspäin kohti taivasta. Tällainen hautamuistomerkki, missä on malja ja maljaan laitettu
kukkasia, näyttää tulppaaneilta ainakin minun silmiini. Ja sitten tuossa Litjan haudassa on tämmöinen enkelikuva, osittain polvistunut ja painanut kasvonsa käsiin, että ilmeisesti itkee. Sitten tässä vastapäätä on tämä Huovisen hauta. Siinä näkyy 2 lentävää joutsenta tuossa ylhäällä ja sitten tähän mihin kynttilä laitetaan, niin siinä on tuossa lasissa kauniisti näkyy, siinä on vettä ja soutaja veneessä ja sitten siellä on myös tämä aurinkosymboli. Ja tässä katsotaan tätä Lindblad Raja-alhon kiveä, niin siellä on myös enkeli. Se on polvistunut ja liittänyt kätensä ristiin rukousasentoon ja nostanut ne vielä tuonne kohti taivasta. Ja yläpuolella siinä on sitten tähti, joka kuvaa toivoa ikuisesta elämästä. Viereisessä hautakivessä on pieni enkeli patsas siinä päällä ja sitten 3 lintua. Tietääkö kukaan, onko linnut laitettu aina sitä mukaan, kun on tähän hautaus tehty, kun on yhtä monta lintua kuin vainajaa, vai onko se vain sattuma, että lukumäärä täsmää?